Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko
Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko
Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko
Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineistön? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko
Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko
Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko
Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko
Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen.
Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen.
Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta ethän sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen.
Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt? No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko
Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen. Saanko osan lehdestäsi? Mikäs osa saisi olla? Urheilusivut. Seuraavaksi haluatko yhden riisineisten? Haluan. Mutta etä sinä ennen niistä pitänyt. No siitä nyt on aikaa. Riisen, ei liian makeaa, tuhtia toffeeta, paljon suklaata. Riisen, tosi suklainen.